taas olin hakenut toi Vaasassa lajinhoitajan koulutus, mutkinen en päässyt. Mut sitten tänä vuonna mä olin hakenut opintopolkun kautta. Sitten muut on valittu siihen koulun Vaasiukseen. Niin, mä olin vähän sinne ihmeessä, koska mä en ole tehnyt yhtään siellä. En ole tehnyt haastattelu ehkä pääsykoetta siellä Vaasa ammattikoulussa. Mutta sitten se Tampereella oli kävin haastattelussa ja Hessassa oli kävin haastattelussa.